Terve, mä oon Henri Aaltomaa, ralli junioreiden suomenmestari vuodelta 2024. Nimi voi olla monet tuttu Lahden SM-rallista. Tehtiin siellä nelivetodebyytti. Ajettiin SM2-luokassa Ford Fiesta Rally 3 autolla. Ja kisa meni hienosti, saatiin varustettua junioreiden suomenmestaruus ja juhlittiin sitten kakkosia podiumilla. Aaltomaa. Ensimmäistä kertaa Henrikin sitten on jonkun muun kuin neliveto, ei ole etuvetoisen puikossa. On ihan kuule Tuleeko hyvin? Tullut, ei joku sekunnin kakkosplitissä Ville Vatasta hitaammin, niin sanoisin hyväksi aloitukseksi ja Ville kuitenkin tullut maaliin ja tuossa heti Lähdenniemen ja Keskitorsun välissä. Niin sama aika melkein kuin, mutta katsotaan miten Aaltomaa kärkii. Kyllä tuossa ajamisen meininki on. Näyttää tosi lupaavalta, tosi hyvältä. Ei yhtään siis, ei häpeä kyllä yhtään näille sarjan kärkikuskeille, jotka tuossa harmi. Me haluttiin tehdä ralli-yleisölle tällainen pieni esittelyvideo, miten päädyttiin tuollaiseen neliveto-autorattiin ja muutenkin miten tämä meidän kausi 2024 meni. Ja kiva, että olette lähtenyt seuraamaan. Mä oon aloittanut ralliautoilun vuonna 2016 sellaisella etuveto Opel Kaksi ensimmäistä kisaa päättyi Metsähallituksen puolelle ja pitkään tehtiinkin remonttia sen jälkeen. Ja, vähän haettu junnu F-kappia. Ja aika nopeasti päädyttiin sitten kilpailemaan nuottiluokissa kansallisissa kilpailuissa ja sieltä saavutuksina muun muassa yksi yleiskilpailuvoitto ja sitten muutamia luokkavoittoja lisäluokissa ja näin poispäin. Ja sitten päätettiin 2024 vuodelle vähän lisätä kierroksia ja kuultiin, että Junnu SMA pääsee ajaa nuotista ja F-ryhmän kalustolla, mikä meillä sitten oli, niin päätettiin osallistua siihen. 2024 ajettiin tosiaan Junnu SMA. Alkukausi meni aika kivasti, siellä oli tuloksena 1 voitto ja 2 kakkossijaa. Mutta sitten valitettavasti Seinäjoella tuli keskeytys, moottori hajottua. Tosiaan Seinäjoella, kun Escortin moottori sitten hajosi ja alettiin miettimään vaihtoehtoja, mitä meillä on Lahden kisaa varten. Ja siinä sitten kartturin kanssa alettiin miettimään, että mitähän nyt tehtäisiin. Olisi tosi tärkeää, että saataisiin sellainen auto, millä päästään maaliin, mutta samalla myös koettiin, että ollaan niin annettu näyttöjä tuolla etuvetoautolla ajamisessa. Loput me sitten saatiin tuollainen tehtaan rakentama Ford Fiesta Rally 3 sinne vuokrattua kisaa ja ilmoittauduttiin tosiaan SM2-luokkaa. Ja siinä luokassa myös sitten ajettiin niistä Junnu SM-pisteistä, mutta samalla oli tarkoitus niin lähteä näyttämään vauhtia, mitä me voitaisiin millaisella tuollaisella kalustolla, mitä me voitaisiin tai millaista vauhtia pystytään ajamaan sitten. Lahden kisa oli kaiken kaikkiaan niin kuin nousujohteinen, että lähdettiin varman päälle ajamaan ilman mitään riskejä, mutta etenkin perjantai tunnusteltiin sitä, miltä se auto tuntui ja muuta. 2,3 sekuntia Ville Vatasta hitaammin, on huikea. Siinä oli vaan toi välissä toi yksi pätkä, jotain siinä tapahtui. Markus varmaan kysyy sitä, mitä siinä kävi, koska Aaltomaa on ihan hurjassa iskussa kanssa. Kyllä, tosi kova veto. Herra Aaltomaa on lähtenyt ajamaan rallia näin perjantai-iltana. No joo, kyllä me ollaan koitettu tulla se mitä päästään. Näillä kiilosoilla, että hauskaa ollut ja kyllä tässä vaiheessa täytyy antaa jo iso kiitos kaikille yhteistyökumppaneille. Ja tän on mahdollistanut, niin siisti juttu. Miten? Aika nopeasti, kun saatiin lauantainakin muutama pohjat ajettua ja näin poispäin, niin huomattiin, että nelivetoauto osui aika kivasti käteen ja riskinotto kannatti ja oli oikein askel siirtyä tuollaiseen nelivetoautoon ilman muuta. Ja Aaltomaa, puoli sekuntia kovempaa kuin Ville Vatanen. Nyt eroa tasan 10 sekuntia, niin tästä tulee hyvä aloituspäivää. Tulee mielenkiintoinen. Tulee todella. Lyhyt pätkä kuitenkin kyseessä. Puoli sekuntia kovempaa Aaltomaalle. Pohjat. Ei, puolen sekunnin pohjat verrattuna Vataseen. Ei ollenkaan huono aloitus. No ei huono ollenkaan. Että kiva ensimmäiset tässä yleisen pohjat, niin lämmittää kyllä mieltä. Kyllä, ei voi muuta kuin sanoa, että onneksi olkoon. Kiitos paljon. Kiitos. Sieltä ne Aaltomaa pohjat sitten kirjataan. Ja Ensi vuonna 2025 pyritään saamaan sellainen paketti kasaan, että päästäisiin ajamaan
koko kausi ralli SM, SM2-luokassa tuollaisella tehdasvalmisteisella nelivetoautolla. Näytöt on annettu, että vauhti riittää sekä niin kuin siellä Lahden kisassa sekä sitten tietysti toi junioreiden Suomen mestaruuden varmistuminen. Että ilman muuta pyrkimys on sinne kovasti ja töitä tehdään sen onnistumisen eteen.